No niin, nyt me aletaan tässä vähän touhuumaan. Ennen kuin mä lähden suihkuun, mä otin äkkiä ton itselle ton verenpainelääkkeen. Kohta pitää lähteä suihkuun, että aika loppuu kesken tässä taas niin saatanasti, kun kello on sen verran, että se on nukkumaan, ei nukkumaan kuin suihkun aika ihan just. Mä täytyy käydä käsiä peseen. Peseen tässä kädet äkkiä nopeasti. Meillä vähän tehnyt kahvittelu vähän luikahti liian pitkäksi, kun piti hetken kahvitella. Sitä menikin monta tuntia. Muutaman kopin kahvisteluun menikin pitkä aika, kun piti kahvitella hetken. Niin siinä menikin vähän liikaa. Kello on jo vähän yli 8, kun piti kahvitella tuossa 12 jälkeen. Niin piti kahvitella vaan muutama tunti tai hetken ja siinä menikin melkein 5 tuntia. Mitä sitä nyt menikään kahvitteluun? Meni aika lailla aikaa. Ja tällaista. Mut nyt mä rupeen tästä laittaa tällaista sapuskaa oikein kunnolla. Katsotaan minkälaista tästä tulee. Mä tarvitsen siihen vähän pelit ja vehkeet. Tähän kahviin tulee tämmöstä herkkuja. Katsotaan mitä tästä tulee. Tähän herkkuun tarvitaan tällaista juttuja. Ensiksi meikäläisellä on tällaisia herkkuja. Näin. Täällä keskellä on tämmönen kivi täällä sisällä. Noin. Nyt se tuli täältä pois. Tämmönen kivi on täällä sisällä. Tässä yhdessä herkussa. Ja sitten herkku lähtee täältä, kun tämän lusikoi täältä. Tällään se vaan lusikalla lähtee täältä kokonaan pois. Pois tää herkku täältä lusikailla, kun tää lusikoidaan täältä. Niin. Noin. Ja sen mä laitan tämmöiseen kuppiin sitä herkkua. Herkkua lusikoidaan siihen sitten täältä. Te ette varmaan nyt näe tänne, sitä voidaan lusikoida sitä herkkua sitten. Näin. Näin. Voidaan kaapia tää herkku täältä. Näin. Te ette varmaan nyt näe, mitä tässä tapahtuu. Te voitte siitä vähän vilkaista, mitä täällä tapahtuu, kun tätä herkkuja lusikoidaan tänne. Mikäs tää herkun nimi nyt olikas sitten? Katsotaan, tämän herkun nimi oli. Tää on avokado. Avokado herkku, avokado herkku. Näin, sitä voidaan tänne sitten laittaa. Tuolta tulee kivi, noin se kivi pompahti pois. Avokado herkku, tää on avokado herkku. Näin kaapitaan se avokado tänne. Noin. Näistä on aika runsaasti tätä avokadoa täällä nytte. Näin. Noin se herkku on siinä, sitä avokado on siinä. Aika lailla siinä on avokado herkku. Noin, sitten täällä on tällaista. Herkkua tulee kans tänne sitten, lusikoidaan tonne kohta. Näin. Noin, mä tarvitsen tähän kunnon veitsen. Tämän kuorintalaitteen. Mitä tätä saa kuorittua. No juman kautta aukesko mulla nyt peukalokin perkele. Tais aukee peukalo tuli haavaa. Peukalonpäähän tuli, taisi tulla haaveri peukalonpäähän. Ei voi mitään, jos peukalo nyt vähän aukesi. Rapaten tässä roiskuu, kun tässä tehdään tätä mangoa vai mikä tää on. Tätä laitetaan nyt tätä joukkoon sitten.
Noin. Näin. Täälläkin on kivi sisällä, kivi sisällä. Tästäkin tätä herkkua sitten tänne laitetaan näin pieniin paloihin. Noin. No, sinne menee vaan. Roskat pois, roskat pois. Noin. Sinne meni sitä herkkua. Siellä on nyt tollaset herkut siellä jo. Noin. Sitten otetaan tästä toisenlaista tähän. Tää taisi olla tätä mango, mango herkku, ettei tää pilaa, mutta tää mango, niin kaivetaan tästä mangostakin tätä herkkua tähän joukkoon sitten mango. Nyt roskaan mä pistän tänne roskiin nämä siemenet tästä. Noin luikautettiin roskiin noi siemenet. Siemenet roskiin, eikö tästä vaan sitten... Ei, tätä ei pysy tästä kaapiin tänne lusikoimaan, vaan se pitää tästä sitten leikata. Vähän niin kuin vesimelonin tyyliin pitää tätä mangoa tästä leikata. Näin. Näin sitä leikataan mangoa sinne. Kuinka vesimelonin tyyliin. Kun tätä ei saisi täältä leikattua. Ja karvoja tää on ihan saatanasti. Tää on hirveitä karvoja. Noin. Mangoherkkua tästä tähän laitetaan noin. Näin sinne mangoa laitetaan tästä oikein herkkuja herkkua. Lusikoidaan tänne, laitetaan tänne meidän juttuun toi mango tästä. Näin. Menee tänne herkku, mangoherkku tänne, näin. Sitten, tää on tässä, tää ei oo vielä valmis, tää herkku. Herkku ei oo vielä valmis, me mennään sitten tästä, siirrytään tän homman kanssa tälle toiselle puolelle. Katselemaan. Noin, nyt me siirrytään tänne puolelle. Tänne katselemaan, mitä täällä tapahtuu. Näin. Pääsitte siitä näkemään, mitä täällä tapahtuu. Näin. Se ei tapahdu siitä vielä mitään. Noin. Ei tapahdu vielä mitään. Ai niin, sitten noita pitää laittaa noita... Ei meinata unohtaa, niin tätäkin pitää tänne laittaa tätä... Kiiviä! On, me jatkaa nyt kun mä saan näitä kiivejäkin täältä. Ne ois voinut valmiiksi tähän ottaa nää. No, perkele tätä. Sitten me ois voinut tähän valmiiksi nää kiivitkin tähän ottaa, mutta unohtu.
unohtu kiivitkin tähän valmiiksi. Lusikoidaan näitä kiivitkin täältä, sitten tätä kiiviä täältä pitää uikata tänne. Tää menisi vähän paremmin pikkulusikalla. Täytyy ottaa tähän pikkulusikka, kun tällä isolla tätä ei tässä. Tää iso tekee tästä ihan perseestä. Mä taas ruokalusikka, pieni ruokalusikka. Saulan lattialla, perkele. Lähtee käsistä, lähtee lapasesta. Noin. Saatte siitä katsella, tänne nyt tulee tää kiivi. Kiivi. Nythän lähti nopeesti. No niin, tää pikkulusikka on hyvä tässä kiivin siivilöinnissä. Näin. Noin, kiivi meni sinne. Lisää kiiviä. Kyllä se on tiukassa tää kiivi tässä. Ja kello rientää, se on kohta 9 jo kello. Kyllä se juoksee toi aikakin ihan uskomattomasti. Tänään ei oo keritty mitään tekemään, kun juoksee. Piti olla pikkusen kahvittelua tossa. Ei kun kello luikahtaa mekin 8 asti, kun vähän tossa 12 jälkeen kahvitellaan. Niin. No voi se! Mitä tänään tapahtuu? Kyllä. Mitä täällä tapahtuu? Te ette näe yhtään mitään. Mikä täällä tapahtuu? Kamerat kuvaa johonkin saatanan taivaisiin. Mitä täällä tapahtuu? No niin, kuvaukset jatkuu. Pitää ottaa uusi otto tässä, kun tää nyt jotenkin tää kameran kuvauskin. Yhtäkkiä kun mä katson, niin se kuvaa jotain taivaisiin. Saa kameraa taivaissa, kun mä pistelen täällä kiiviä nyt menemään täällä tähän juttuun. Niin jatkuu tää homma täällä. Nyt luikauksella jatkuu. Niin sitä mun piti just sanoa, että piti pikkusen kahvitella tossa. Ja kahvittelu vähän lähti vähän lapasesta. Ei nyt ihan oivitti. Ei ihan lapasesta lähtenyt, mutta meni vähän pitkäksi kahvittelu, kun 12 jälkeen ruvettiin kahvittelee ja kello on jo hei yli 8. Puoli 8, vähän yli puoli 8 asti tai melkein 8 asti meni kahvittelu. Ajatelkaa, laskekaas siitä kauan kahvittelu kestää, jos sitä pikkusen kahvitellaan 12 jälkeen, kun mä heräsin itse, olikohan se 1 vai 12, jotain siihen suuntaan. Niin heräsin, niin meni kahvittelu, meni niin pitkäksi. Mä kuvasin videoa, kun kello oli vartin yli 3, kun mä kuvasin ekan videon sitten. Kahviteltiin siinä, niin kyllä siinä meni aikaa, hei kahviteltiin. Se oli vartin yli 3, kun mä kuvasin videon. Ja nyt kello on jo 8:30, tulee ihan just. Niin laskekaas, menikö vähän pitkäksi. Ei siinä juotu kuin kupit kahvia ja sitten aika, kello on jo kohta 8:30. Mitään ei ole tehty tänään. Pikkusen kahvitellut ja ollut tuossa tietokoneella, niin siinä on tämän päivän juttu. Noin, nytkö siinä alkaa olemaan aika runsaasti nytte? Nyt siinä on aika runsaasti noita kaikkia herkkuja. Siinä. Se ei ole ihan vielä valmis, Noin, kohta se on valmis. No, vitsi kun on tylsät sakset, perkele. Noin. Sitten mä luikkaan sinne vähän omenamehua. Omenamehua laitettiin vähän noin. Mitäs muuta mä sinne voisin laittaa? Sitten mä äkkiä tosta tempasin yhden jutun.
Jos mä tumppaan sinne vielä tomaatit, noin. Yhden tomaatin laitan sen nyt ainakin noin. Eiköhän se ollut siinä se homma. Sitten varmasti tehdään niin, että laitetaan kansi pialle. Kansi pialle nytte, näin. Ja sitten aletaan jurruttelemaan. Noin. Nyt sinne voisi laittaa vähän lisää tota omenamehua. Omenamehua vaan. Noin, laitettiin pikkusen sinne omenamehua vähän lisää. Mitäs muutama jurraan sinne? Mä voisin laittaa sinne vähän kurkkua, vähän kurkkua. Me lakkaas nyt, kun mä saan tän homman pelittää. Hirveä siivo täällä on, mutta se ei nyt menoa haittaa. Hitto, täällä on sotkua. Kyllä tää ruoanlaitto on tällaista satanan sotkemista. Noin. Noin, mä kuutioin sinne vähän kurkkuja. Noin. Meni vähän kurkkuja. Sitten pitää käsiä ja sitten sotkut siitä ja siivotan, mutta se on se ajanmurhe sitten. Ja... tule sieltä! En ihanaa, kun se ottaa poliin. Lopuksi mä laitan sinne makua vähän. Antavaan makua. Ruohosipuli, ruohosipuli. Tästä vähän ruohosipulia joukkoon, niin eiköhän makua tuu, kun mä laitan vähän ruohosipulia sinne joukkoon tästä näin, niin eiköhän sinne makua tuu. Noin. Eiköhän sillä pärjäillä sitten. Ja tästä voisin sanoa, että tässä on sitten tämän kesäinen. Noi, eiköhän se ollut siinä. Ei se tullut edes ylikäyviä, se on just sopiva, se on just sopivasti sitä ainetta siellä. Se on niinku pitääkin olla tämän mitan yläreuna on just sopivasti. Mitan yläreuna. Näin, se on valmista. Se on nyt, otetaan johto pois seinästä, niin ei voida tulla vahinkoja ja se on nyt siinä. Nyt näytetään, nyt kuvataan teille, näytetään sitä valmista ja herkku, tule nyt sieltä. Mihin Rykkele, kun se on jäänytkin. Noin, nyt näytetään teille tää valmis herkku. Siinä on valmis herkku. On siinä ja missäs mun lusikka on täällä. Tossa lusikalla mä nyt sitä vaikka maistetaan tosta lusikalla tällä. Just hyvä. Ai et on hyvää. Ai et on hyvää. Suosittelen tekemään näitä smootteja ja kiitos lahjoittaneille tästä smoottikoneesta. Noin. Skädet on ihan smoothissa, mutta tässä oli tällainen Niilo 22 keväinen herkku on tässä kevään odotusta ja tulevaa kesää varten. Niin tällaiset herkut, kun tekee kesällä pyöräilyn jälkeen tai ennen pyöräilyä, kun tekee tällaisen herkun messiin, niin kyllä pärjäilee. Tässä oli kaikki tarvikkeet. Mango, sitten oli nämä, mitkä nyt olikas sitten, ne oli avokaadoa. Avokaado se oli, mitä laitettiin sinne kans. Oli avokaadoa, sitten oli mangoa ja näitä muita. Kiiviä, kurkku, tomaatti ja tällaiset herkut. Nyt täytyy vähän siivota tätä sotkua. Ja
Tässä oli Niilo 22 keväinen smoothie vuodelta 2019. Tällaisella kun smoothilla aloittelet tekemään, niin eiköhän elämä hymyile, kun teet näitä smoothieja. Niin tee ihmeensä kesäisiä smoothieja ja jätät kaikki rasvaset kebabit ja kaikki rasvaset syönnit pois, niin eiköhän tällä smoothilla elämä hymyile ja voit paljon paremmin. Ei muuta kuin smoothien tekemiseen kaikille. Meikäläinenkin tekee jatkossa, kun on kunnon pelit ja lehtiät. Kiitos vielä lahjoittaneille tällaisesta pelistä, tällaisesta koneesta, kun mä hommasin itselle tämän pikkukoneen. Siinä on aikaisemmin tämän pikkusmoothikoneen, mutta kun tällä ei pysty tekemään niin hirveästi kuin tällä kun tekee, niin mä saan enemmän tehtyä tällä ja saan juoda taas sitten enemmän smoothia. Niin ei muuta kuin smoothelemisiin, herkuttelemisiin. Me katsotaan taas sitten uusissa videoissa ja seuraavassa videoissa. Tämmönen oli tällä kertaa. No, kokkinurkka oli tämmönen. Nyt me tehtiin tällaista herkkua tällä kertaa. Ruvettiin herkuttelemaan tällaisten herkkujen ääressä ja tämmönen oli herkku, tällainen oli kokkaus tällä kertaa ja mehän kokkaillaan seuraavaksi jotain aivan muuta, mutta nyt me tehtiin tämmönen kesäinen herkku, mistä moni tykkää, kun ne liikkuu tuolla jo, tuolla käy jossakin kahvilassa ja jos kahvilasta saa näitä smoothieja, niin jotkut ottaa tämmöisen keväisen smoothin naamariin sieltä ja eiköhän siinä ole voimaa ja spontta liikkumiseen ja pyöräilemiseen. Tää on ainakin, tästä voin sanoa, että nyt on ainakin pyöräily, nyt voin sanoa, että on liikkujien ja pyöräilijöiden sapuska, tässä on voimaa, tässä on voimaa. Makkarat ja kaikki ruuat pois, tässä on voimaa. Suosittelen kaikille herkkusuille ja kaikille smoothien ystäville tehdä smoothia. Ja mä painun suihkuun ja alan rauhoittuun tälle sunnuntaille ja oikein mukavaa ensimmäistä pääsiäispäivää kaikille. Nyt on, tässä oli meikäläisen pääsiäisen tämmöisen aloituksen nyt herkkuja. Mä pääsen juomaan herkkua. Tästä herkkua naamariin. Ja eiköhän sillä mennä taas eteenpäin kuin tästä. No. Eiköhän tästä taas mennä eteenpäin, kun pistetään herkut kuppiin ja eiköhän sillä taas elämä hymyile, kun tosta laitetaan. Ui, noin. Noin. Sinne jäi vähän ruohosipulia joukkoon, mutta se ei haittaa yhtään mitään. Mitään se haittaa, että ei muuta kuin bon appetit ja ai, on hyvää. Ai, sattumia. On raikasta ja hyvää. Ei muuta kuin näihin kuviin bon appetit ja näillä mennään eteenpäin. Suosittelen. Näin oli herkut tällä kertaa. 5/5.